Kanva on uudistanut omaa Insight-työkaluaan. Ja niille, joille Insight-työkalu ei ole tuttu, niin se on Kanvan analytiikan työkalu. Ja tämä työkalu löytyy täältä oikealta ylhäältä. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että me pystytään seuraamaan tätä meidän suunnittelumallin analytiikkaa esimerkiksi sitä, että kuinka monta kertaa sitä on katseltu tätä meidän suunnittelumallia, kuinka monta katselijaa sillä on ollut. Tänne on lisätty myös pro-versioihin tämmöinen kuin osallistuminen, ainutlaatuiset linkit ja sosiaalinen media. Ja tämä osallistuminen esimerkiksi tarkoittaa sitä, että me pystytään katsomaan, että mikä on se keskimääräinen katseluaika tällä meidän suunnittelumallilla. Tai kuinka monta kertaa linkkiä on klikattu. Sitten myös täällä on tämmöinen kuin ainutlaatuiset linkit, eli me voidaan luoda tälle meidän suunnittelumallille sellainen ainutlaatuinen linkki, jolla me pystytään tunnistamaan sitten se täällä analytiikassa. Eli esimerkiksi me voidaan blogipostauksille luoda oma linkki, yritysliideille tai vaikka markkinointisähköpostiin. Eli voidaan luoda oma linkki tätä sähköpostia varten ja me pystytään sitten seuraamaan sitä, että kuinka hyvin se on toiminut. Vastaavasti täällä on myös sosiaalinen media, eli me voidaan jakaa missä tahansa näissä kanavissa tämä meidän julkaisu, ja sitten me pystytään tämän analytiikan kautta katsomaan, että miten ne on menestynyt täällä sosiaalisessa mediassa, kuinka paljon meidän tätä suunnittelumallia on katsottu. Eli tämä on nyt tämä Insight-työkalu, joka löytyy kanvasta, ja nämä on ne uusimmat ominaisuudet, joita tähän on tullut mukaan.